No niin. Oliko vähän clickbaitti tai mikä se on hienolta nimeltään? Oli aika paljon. Anteeksi siitä. Ei se paskapuhetta ole kyllä tässä niinkö. Kilpa-auto on maalattu, mutta ei oma. Valitettavasti. Katso taas, kun mä viime videolla taisi sitä edellisellä, en tiedä, mä puhuin siitä yhdestä kuplasta, mikä oli tulossa maaluksille, niin kurkataan. Wow. Upea. Tällä Racerillähän nämä jokkisautotkin maalattaan kammiossa. No ei vaitenkaan, ei varmasti kaikki, mutta on tää nyt jo toinen, mikä täällä maalattaa. Tätäkin on jopa pakkeloitukin vähän, mutta rajansa siinäkin mitä kannattaa. Mutta tässähän on nämä keltamustat värit niin kuin kuuluukin ja ne on nyt veitty tuolla vähän niin kuin vanhan kuplan mallisesti ja on metalliväriä ja lakkapinnassa ja kyllä kelpaa Kemoralle lähtien. Kelpaa. Täällähän on golfilainen perässä ja mitäs tässä oli? Oliko se 177? Mitä tästä oli penkitetty? Että ihan ok. Ok tommosei. Tähän nyt on Juhiksen auto ja sanoo, että ei häntä haittaa, vaikka ne näkyykin tai kertoo tästä, mutta ja tää nyt varmaan tää video tulee kunkkujen jälkeen, niin eipä sillä nyt sinällään on merkitystä. Tää todennäköisesti on jonkun toisen auto sitten, mutta on ne kovia laitteita, kun täällä on coiloveri-alustat ynnä muut kaikki tehty ja laitettu. Niin. On ne. Saa nähdä milloin mulla on tämmönen. Mä oon kyllä haaveillut, että kyllä joku päivä vielä, mutta saa nähdä milloin se päivä tulee. Tietysti pari vuotta sitten, kun heitin noita haalareita naulaa, niin silloin velipojalle sanoi, että mä hommaan jokkisautoja pihat täyteen niin kuin kaikilla muillekin miehillä, mutta se mulle heti sanoi, että ei sinun luonnolla kannata kyllä, että sä yhden kisan käyt jollakin kyläkisavehkillä ajaa ja sitten rupeaa ottaa luonnon päälle, jos ei pärjääkään, niin pitää ruveta huipput vinkämään ja tekee. Ja ehkä se oli oikeassa, että parempi kun mä en sekkaannut näihin, mutta kyllä mä vielä joku päivä haluan, jos ei niin muuta, niin omissa kisoissa ainakin käydä kokeilemaan, että miltä se tuntuu tämmönenkin harrastus, mutta pitääkö mun siihen asti niin mennä tuonne istua ja päristellä tuolta sisäpuolelta, että on tuulilasi täynnä räkkää. Onhan se sekin. Panna valot pois ja istua kypärä päässä tuolla ja päristä menemään. On hieno. Pitäisikö siirtyä nyt tonne toisen kilpa-auton luoksen ja teetään tän. Käydään kahtoo sitten Kemorassa, miten se kulkee. Kulkeeko se mihinkään? Eiköhän se kulje. Joo. Oli otsikonissa niin kova huijaus, että pitää nyt vähän ottaa lupauksia, niin maalattaan tää nyt tälle videolle samalle. Meillä on tässä nopeat pohjat, tehdään semmoiset kilpa-autopohjat, eikö vaan? Ainakin oli tarkoitus. Joo, ei nyt ruveta hieroa mitään näyttelypeliä tästä, eikö? Niin. Nopeat pohjat ja haaveet, niin mä tiedän. Kyllä me tänään tää vielä kammion saajia. Mutta Pitkillä eväillä. Niin. Värityshän nyt tulee, tai väri ei tuu muuttuu, mutta väritys, onko se oikein sanottu? Vähän muuttuu erinäköiseksi, mutta värit itsessään pysyy samana. Senpä näkee sitten tuossa videon loppupuolella, että minkä näköinen siitä tuli, mutta
Vähän meillä on vielä hiontatöitä siinä eessä, mutta tosiaan joo, kilpa-autotoleranssi nyt vetään tämä, että se ei ruveta hipistelee joka reikää, kyllä kittailee umpeen, pahimmat kierrettää ja sanotaanko, että vähän sinne päin ja se saa olla sitten hyvä. Se saa olla hyvä. Älkää tulko varikolla sitä kovin läheltä ikää kahtomaan, että kahtokaa vaan sieltä maks 10 metrin päästä, niin kyllä se sieltä näytä hyvältä. Näyttää. Todella hyvältä. Joo. Jatketaanpa hiomista, niin saajan tää joskus sille mallille, että se voi maalatakin. Kaikki kävi nyt niinkö elokuvissa. Auto on hiottuna ja maalasta vaille tai teippoista vaille. Me on kato Samin kanssa oltu 2 tyttöön täällä, niin me ei ole kovin paljon kuvailtu tässä jostain kumman syystä, mutta eikö ne ole kaikissa amerikkalaisissa sarjoissakin, kun ne rupeaa tekemään pohjia, niin seuraavaksi ne onkin sitten jo tällainen maalaamassa. Täällä on kiviäkin. Oi, pikkukivet ei anneta haitata. Ei niin. Tahdotaan vähän pikkusen teippailemaan, niin sitten pääsee vetelleen väriä. Saatiin muutaman kertaan tosiaan teippailla, että saa. Ja täällä on tätä paskaa ja mä en luulen, että niitä on niitä koivusiitepölyä, eikä mitään siemeniä, mistä niitä tulee. Saa nähdä paljonko niitä on maalipinnassa, mutta ei se haittaa. Minua ei ainakaan kiinnosta pätkääkään. No, olisiko ehkä seuraava kuva, kun tää on teipattuna, niin mennään tämmöisenä nopeutetulla tahilla näitä. Palataan. Noin ne kävi. Silmän käänteessä auto on teipattu. Mitä arvelet, Sami, kun Pasi ei ole nyt täällä? Mulla olisi semmoista efektiainetta, mitä pannaan lakasekkaan. Niin, mehän saadaan nyt päättää ihan itse, mitä me tehdään sille. Jos on semmoinen lisäaine, niin se tekee semmoisen siitä lakkapinnasta semmoisen hieno satiinipinta. Sehän on ollut aika haaveena sulla monesti. Niin, mutta kun te olette tommosia saatana harakoita kaikki. Pitää olla mukaan niin kiiltävää, mutta joo. Pesasta tuo ja vielä siihen vähän väriä, sitten saa ruveta teippailleen kuvioita ja sitten vaihtaa väriä ja teipata lisää kuvioita ja niin edespäin, mutta emme nyt tässä varmaan kuvata. Pannaan semmosena nopeutuksena, jotta kivaa musiikkia tähän, niin mennään nopeutetusti. Katsotaan sitten muutaman minuutin päästä valmista tuotetta. Ruvetaan hommiin.
Joo, aika mä jäi tää musiikki tässä, niin mä niin keskityin ja kuuntelin sitä. Aha. Täällähän oli tapahtunut vähän viikonloppuna. Joo, me tehtiin Samin kanssa siinä pitkä viikonloppu. Kahdestaan jouduttiin olleen. Voi pojat. Joo, piti käydä itse hiihtämässä tuolla pohjoisessa. Oliko sulla sukset mukaan? Oli. Käytitkö niitä? Monot jäi kotiin, mutta Laskitko lauvalla? Lärvilauvalla. sillä aika lailla. Joo, semmonen siitä nyt tuli. Mä en nyt ole oikeastaan itsekään ihan varma tästä lopputuloksesta, että onko tää nyt hyvä vai ei, mutta en mä rupia sitä kyllä uudestaankaan maalaamaan. Ehkä se johtuu, kun mua kaikki uusi aina pelottaa muutenkin, niin se on se nyt nähty jotenkin. Mä jo väsähin itekin, kun se on ollut se meidän most wanted, mikä helvetin väritys, niin mennään seuraavat 10 vuotta sitten tällä värityksellä. Jotain uutta, jotain lainattua. Miten niitä oli niitä ohjelmia? Niin, en mä tiedä. Tää ei ole lainattu kyllä mistään. Tää on ihan taiteilija omasta päästä. Ja siltä se näyttääkin. Ja joo, vähän on onhan siellä tosiaan vähän on keelkoutti, halakemia ja lommoja ja kaikkia. Jos kehutaan ja mennään videon alkupuolelle, siellä maalattu kilipauta, niin mä väitän, että se on paljon siistimpi kuin tämä. Suorempi, peltisempi ja kaikin puolin muutenkin se oli kyllä hienompi ja tai sanotaan siistimpi pohjiltaan kuin tämä. Mutta enää anna sen haitata. En. Mua ei haittaa, Samia haittas. Sillä meinas ottaa automaalari ammattiylpeyden päälle, kun mä jo kannoin siitä pakkelipurkkeja piiloon. Pikku lommo tuosta vähän paistaa läpi. Mutta No se ei ole ainut ja ei sillä ole nyt väliä. Tää ei ole näyttely. pistetään isoja tarroja. No sitä mä lohuttelin Samille, että siihen tulee marmorimaalausta ja tarroja, että pannaan niitä sen päälle, mutta tuntuu, että meillä ei ole niin paljon tarroja, mitä laittaa. Mä tarkennan tuohon marmoriin. Mä omin pulleen pikkukätöisin tein tommoset hienot marmorit siihen. Arvokasta. Kyllä mä eilen illalla siinä 11 jälkeen jo noitusin, että olisiko tuo helpompi tehdä yksi värisenä. Ei. Sitten joku teippari kävi sen teippaamassa. Niin, no siinä mielessä. Mä ajattelin, että se tulee heti, että Mastoni 121. Just sillä ja sitten joku teippari. Ongelmahan on se, että jos meillä on 3 automaalaria tai 2,5, mä lasken itteni puolikkaaksi. Meidän pitäisi hommata joku autoteippari tai semmonen vinyyliteippari, joku. Mitä ne on nimeltä? Teippari Pro. Niin semmonen. Mielellään graafikko vielä. Semmonen me tarvittaisiin. Kyllä. Kertomaan, että minkälainen sitä pitäisi tehdä. Niin. Ja tulla itse tekemään. Ei tarvitsisi tehdä 30 tunnin viikonloppuja yhden automaalauksen takia. Minkä mä ajan Jyväskylän ensimmäisessä kisassa Entryssä sinne paskaksi. No. Pessimisti ei pety. Vielä vähän puskurit vielä pitää maalata. Puskurit vielä vähän ja sitten se takapelti hässäkkä tuossa, se nyt on vielä kokonaan tekemättä. On mulla siihen jo muotit, mutta tuo lasikuituhomma ei olekaan semmoista ykkösjuttua, niin mä tein ne joku päivä. Elikkä ne ei välttämättä vielä eka kisossa ole paikalla. Toivottavasti niitä ei tarvitakaan silloin vielä. Niin. On se nyt valmiimman näköinen, hyvällä mallilla. Ja sitä mukavampi lähteä taas tästä eteenpäin nysväämään viimeisiä juttuja, kun se on kiiltävä. Joo. Ois mulla tosiaan ollut sitä ihmeainettakin, mutta sen verran Samikin pisti hantti, että mä en saanut sitä laittaa, niin se on nyt kiiltävä. Niistä mattausainetta. Niin, mä yritin sille antaa karkkia ja
tarjota vaikka mitään, mutta ei se nyt oikein antanut periksi. Että superbläkki mustaa ja mattalakka päällä. Niin, Ei, tämä on hyvä. mutta no. Se on nyt semmonen ja semmosena se nyt pysyy ainakin tämän kesän. Nyt on melkein tässä pikkuhiljaa pakko ruveta kaivelleen kohta linja-auto. Se mua vähän pelottaa, kun se on ollut 2 vuotta tuolla, että mitä kaikkea siinä on. Pitää se ruveta vähän niin kuin entraa ja katsastamaan ja mitähän siinäkin. Siinä taisi olla kaikennäköistä pikkujuttua siinäkin. En mä tiedä. Katsotaan nyt, tarviiko tätä ihmetellä, tätä autoa. Ehkä seuraavaksi mä haaveilen, että pääsis käymään edes pikkusen jonkunnäköistä pientä testiä ajamassa, kun mä en ole 2 vuoteen tosiaan ajanut muuta kuin simulaattorissa, mitä on vähän se ajellut. Niin tää yksi tuttava Etelä-Pohjanmaalta Nintendosta puhuu, niin Nintendolla pelaan. Muuten en ole ajanut. Sais käydä vähän testaa ja muutenkin pitää vähän alustaa säätöjä nyt. Joo, sillä on kuitenkin sen verran uutta muuttuvaa osaa, että se voi olla vähän erilainen ajan, mitä se on viimeksi ollut. Niin, joo, se voi olla, että nyt käydä nelipyöräsuuntauksessa, panna nuo pyöränkulmat, niin kuin sanotaan suurin piirtein, missä ne on ollut tähän asti, ja vähän hakia, kokeilla eri säätöjä ja sitten niin alustaa pikkusen hiero, kunhan se nyt tulee. Se ei tosiaan ole vielä, alusta ei ole vielä tullut, mutta se nyt varmasti tulee tässä aivan lähiaikoina, niin se nyt vielä tonne paikalleen. Mutta joo, tämä nyt saa jäädä tähän, että tässä nyt ei enää ole perushuollot, öljyt ynnä muut ja no vesiletkut on vielä laittamatta kiinni, mutta muuten tää rupeaa olla ihan hyvällä mallilla. Niin linja-autoa seuraavaksi kahtoon ja sitten toivoo, että pääsis tässä käymään vähän jossakin ratalla se särkemässä, että ruvetaan sitten tekemään sen linja-autohomman jälkeen moottoriremonttia. Mitä näitä nyt kaikkia voi tulla sitten, mitäpäs meille nyt yleensä sattuisi. Niin. Kaikki on mahdollista. Niin, mutta olisiko nyt on maalattu, Mitäs sitten? niin kuin otsikkokin lupasi, kilpa-auto on maalattu. Uusi kilpa-auto ja tämä vanha, mutta Toinen on suurempi ja toinen on suorempi ja toinen on vähän vähempi suorempi. Toki, että nyt kun tämä video tulee ulos, niin mä en tiedä, onko se toinenkaan enää niin suora, mutta ne on kato kilpa-autoja, niin näyttelypelit erikseen. Toki onhan näitäkin semmosia, että ne pesee aika monen näyttelyauto. En mä sitä kiellä, mutta meidän auto ei ole semmoinen. Vai onko se nyt minun auto? Te pesette käteenne, kun te ette ole ollut tekemässä. Että saa nähdä, kun Pasi ei ole tätä vielä nähnyt. Mä luulen, että ensimmäisenä se moitti, että no eikö tuon olisi voinut nyt tehdä paremmin. mä luulen, että sillä on vähän samoja oireita kuin Samilla on ollut. Jotta Ois tullut tekemään. Ei siinä. No, voihan tähän tulla välivideo vielä. Tää on Pasin pajalla, se maalataan uudestaan. Mutta kuvaile sä tässä näin, niin mä lähden kahville. kyllä. Heippa! Moi.